No niin, tänään seuraavaksi leikkiliinasta löytyy vedetään leikkihihasta, niin ketjureaktio. Ketjureaktio menee niin, että täällä onkin meidän leikkijät jo osoittautunut asemiin. Leikkijöiden määrästä riippuen sopiva määrä letkoja, noin 4-7 hengen letkoja, 5 on aika hyvä. Yksi jää kiertämään vähän niin kuin tervapadassa. Mä lähden kiertämään tätä ulkokehää. Ja kun me läpsäytän ohi mennessään jonkun jonon viimoista olkapäälle, niin sä läppäät seuraavaa, ja sä seuraavaa, ja näin. Ja kun jonon ensimmäistä läppästään olkapäälle, niin sä voit huutaa iik, taikka putum, tai tädää! Ihan kuinka vaan, mutta kuuluva ääni, kuuluva huudahdus, niin jonka jälkeen te lähdette sit juokseen eri suuntaan kuin minä. Et jos mä olin nyt menossa tänne suuntaan, niin sit kun sä huudat, niin sä koko letka lähtee juoksemaan tonne suuntaan, ja sit katsotaan kuka pääsee ekana paikalle. Tai kuka pääsee vikana, niin sit se jatkaa kiertämistä. Niin. Mä aloitan ja kun läppästään, niin, mutta älkää läppäskö niin, että toista sattuu, mutta et sen verran, että toinen tuntee. Okei. No niin, kuka jäi viimeiseksi? Ole hyvä, jatka kierrosta. Kumpaa suuntaan vaan. Ei!